Hyvää iltaa. Mulla kyseltiin tuolla semmoista videota. Teikä opi puhaa tuohon mahdollisimman isoja pilviä. Lupasin tehdä semmoisen videon, niin nyt päti. Ihan paska on vaan parta. Lyhensi ei jos pitää. Nyt en leikkoa ennen kuin kesällä. Toivottavasti meni kaasti kasvu. Mutta ai niin perkeen laitetaan jotta poppia taustalle. Toivotaan ettei tekijä oikeudet maan pituille. Mainostetaan mitä tuo on, niin jos ei kukkaan repii sitä herneitä, niin enää ainakaan pussillista. Tuo on Jahworks International, Rough Cut, The Original and Authentic Sounds of Jahworks. Regeitä ylättää. Niin, asia. Eli mitenkä puhaattaa mahdollisimman isoja piliiviä? No, hyvin nippikäti. Minä olen todennut, että se asia on hyvin niin monisäikeinen. Siihen vaikuttaa myös niin kuin sen kyseessä oleva pilvenjahtailija henkilökohtaiset mietimykset myös. Se ei ole kaikille ihan sama, että miten niitä saa puhallettua. Varsin niin kuin vittu ihan kaikki paitsin neste. Neste pitää olla melko paksua. VG-pitoista. 70 VG, 30 PG, niin sillä nyt suavia tai tuo piliiviä, mutta tullaan vähän semmoista ohutta yläpiliiviä. Läpinäkyy. Aika monessa tapauksessa. 80-20 PG-PG, niin se rupeaa olemaan semmoinen cloud chasing niistä. 80-20-90 on ehkä parhaat. Mä tein itse tuossa Anista tein ja Inalra Anista, niin tein 95-5 suhteen. Se on jo vähän liian paksu. Kyllähän se möyhii, mutta tullaan paksuja piliiviä ja jäp hyvin hengailemaan, mutta sillä vähän semmonen taipumus, että se ei ihan niin nopeasti kuitenkaan ei stripperissä vikko sinne koilille asti. Varsinkin kun mulla on tapana, en tiedä onko se paha tapa vai hyvä tapa, mutta mä tykkään, että ne koilit on tuolla melko yllänä tuolla. Siis se on pitkä matka kaivosta pumpulleita pitkin koilille. Niin se ei niin paksulla ihan niin hyvin toi. Mutta 80-90 niin helvetin hyvin toimii. Tulloo. Thick milky clouds that linger in the air. Semmosia. Nyt on Uncle Sykosi vattupullossa. Mulla ei kun niitä Sykon pulloja. Eikä kehtorepienoita tarroja irti suolta. Nättiä tarroja. Tuossakin niin perkelee hienoja vattuja kaikki. Ja kuitenkin tässä on vattua, mutta tässä on molinverin vattua ja anista sekaas itse sekoittelin. Omasta mielestä tuli aika hyvää. Anis oli helvetin hyvä. Niinku ihan ilman vattuokki. Mut se molinverin vattu, niin helvetin vahva makuu. Ja hyvää makuu, mut sitten kuitenkaan niinku ei oikein niin hyvää makuu. Siinä on joku mikä häirittää. Semmoinen se kaipaa niinku jotain muuta siihen. Ehkä jonnut niin vattukaveri joku toisen vatuun tai mansikan tai aniksen. Aniksen kanssa toimii helvetin hyvin.
tässä välissä minä lopetan tämän höpöntämisen vähän aikaa tempossa pari pöys. Kyllä on toinen siellä tukossa. Perille. Joo. Elikkä näistä on se, mikä on ehkä kaikille se sama, mikä toimii hyvin tuossa Cloud Chasingissa pilvinjahtoissa. Mutta sitten se tuppi. Siinähän toimii nyt perkele mikä tahansa, mistä se on paljon. Eli se tuppi tarvii olla semmonen, että siinä on paljon pinta-alueella. Se höyrystä sen nesteen tehokkaasti ja melko nopeasti. Elikkä siinä sitten, kun ainahan se tehdään niin kuin suurin piirtein tietylle teholle se tuppit. Tämä on niin kuin ajatus, millä teholla sitä käyttää ja mikä modi on käyttävissä, minkä verran sitten swap tehdään. Sen mukaan tekee sen setupi, niin se pitää ajatella silleen, että siinä ei ole hirveätä ramp up timea, niin kuin Makee sanoo, että vittu mikä ramp up time, joutuu oottelemaan vuosikuntia niin kuin höyry. Se on vähän kyllä liian hätäinen niin se kaveri sen ramp up timein kanssa. Hyvähän se olisi, niin kuin cloud chasing tarkoitukseen, niin olisi hyvä, että se rupesi höyryemmän niin kuin heti. Ilman hirveitä viiveitä. Mutta kun siinäkin on sitten myöhemmin selitä sitä tekniikkaa siinä, niin eipä se rämpottaa niin sille haittu mitään. Kun se voi tehdä sille, että sinä niin ensin puhalat sinne attoon, kun tyhjennät keuhot. Ja sitten voi sitä rupea tempomaan, niin sinnepä ne kerkii puhaltaessa, kun sinä panet nappulan pohjaan. Niin te kerkii lämmitä sinne. Mutta niin kuin lanka voi olla, mistä tehdään se tuppi, niin se voi olla ohuet kanttaalit ei oikein toimi. Paitsi jos tekee niin 0,4 joku kolmen langan paralleli, sitten se toimii ihan ok. Mutta niin kuin 0,5, 0,6 dual paralleli, niin ne toimii hyvin cloud chasing hommissa. Ja sitten on käyttänyt ihan normi dual coilia 0,8 langasta. Se on aika helvetin paksu. Siinä sitä paksuista tulee ja sitä lämpöä ja höyrytuottoa siinä pinta-alla. Ja sitten nämä monilankaiset langat. Klaptonit, fuseet, klaptonit, alienit ja mitä vittu hivejä ja kaikkia katepillaria ja mitä vittuja liekkää niitä stapled frame beaten down eri klaptonia onkaan. Niin semmoset toimii hyvin, kun niille antaa riittävästi tehoa. Se ei sille niinku ruppe kuplimaan, kun se ruppee heti höyryä. Mulla on nyt tässä sentussa on montakohan kieppiä tuossa on. Ehkä 7, 6 tai 7.
Joe Claptonia. Ja olevinna aliinia. Vähän sen niinku... tämmöstä. Toimii helvetin hyvin. Silloin tämä modi tyrkkäsi 5,7 volttia. Niin, 0,27 ohmia. Ilmat on auki silleen. Kaksi alariviä ja seuraavasta kaksi auki. Ylimmäinen rivi ja toisessa ylimmäistä yksi kiinni. Se tuupit tuli käytyä, sitten mennään tuohon ilmoihin. Modi nyt on silleen, teistään selvitse, sen pitää sille atossa olevalle se tuupille pystyä antamaan riittävästi tehoa. Ja mekaanisissa tietysti, no minä käyn sitä erikseen kohta. Niin, rekulaitteilla riittävästi paukkua. Sille se tuupille, minkä olet tehnyt. Niin. Sitten hengitystekniikka on sille, että sinä saat tyhjennettyä keuhkot, vejettyä keuhkot täytteen, sitä höyryä, puhallettua se ulos. Mutta tässä tullaan sitten se, että se on jokaisella vähän niin kuin yksilöllistä, että millä tavalla se onnistuu parhaiten. Mulla itsellä on sille, että minä tykkään ottaa suht hittaasti ja pitkällä tempasulla ne keuhkot täältä. Mutta jotkut tykkää tehdä sen sillä tavalla, että ne ottaa silleen niin kuin ne säikät. Hirveellä teholla ja helvetin nopeasti keuhkot täältä ja sitten samaa syssyyn puhaltavat helvetin kovat sen ulos. Tää tykkään tehdä sen hitaasti, koska mulla en tiedä, siitä en tiedä onko muilla sama homma, mutta niin kuin, jos minä sen hitaasti otan, se on vähän hankalampi. Puhaltoa sitten nopeasti ulos. Ja sitten toisessa tempassa on hirveellä teholla nopeasti. Se on hankalampi hiastoa se rytmi. Siinä niin kuin hengitysrytmi. Että sinä puhallat hittaasti sen ulos. No mikä tässä nyt sitten on ongelma, että miksi tämä ei nopeasti kannata puhalta. Siis kun se tullaan ohuempana väkisinkin. Se mändö etemässä pilivi, mutta se on ohuempi. Se ei tule niin paksuna ulos. Demonstraatio. Laitetaan kannan nestettä, niin ei tule dryhitti. Monesti auttaa, kun laittaa nestettä, niin en mä kuivaksena. Semmoisen on huomannut tässä cloud chasing kuvaa. Eli jos nyt niinku laitamaan tänne tehoa, kun 120 wattia oli. Laitamaan esimerkiksi 150 wattia. No 151 mä niinku en jaksa ruotanut pilikkua nussimaan ja sieltä mä ihan patille. Tästä pitää nyt nopeammin ottaa ja mulla tullaa automaattisesti se, että minä sitten puhallan kovemmisen. Se olisi kyllä vaikuttanut tähän silleen vielä.
katetta 180 wattia. Höyry lämpenee ja helvetisti. Tuolla lisäyksellä saa 120-180. Höyry lämpenee helvetillisesti. Mikä taas tekee vaikeaksi sen ainakin itsellä, että sen pystyy puhaltamaan rykimentä ulos. Tietyn verran kun lämpenee höyry, niin väkisillä mulla ainakin tulee semmoinen yskittäminen. Niin kuin just näin. En tiedä pystyykö, pitää kokeilla pystyykö sille hittaa. Tulee nopeasti, niin on tuommoista vähän höttöä tuo pilvi. Mutta sitten kun hakkaa se rytmi, että hitaasti puhaltaa, niin tullaan vähän paksuppu. Lämmin höyry on aika lämmintä tuo höyry. Lämmin höyry on lämmintä. Se ottaa monesti vapautta ja yllättää. Vähän niin kuin talvi yllättää aina aaltoja. Pienemmällä teholla se on kaikessa raahassa ottaa tuo höyry. Ja siinä tullut se luontainen rytmi siihen ulos puhallukseen. Se kannattaa jokaisen kokeilla, että mikä soveltuu itselle parhaiten. Se vaikuttaa ihan yllättävän paljon siihen, minkälaisen höyrytaitteen eli höyrypilven saat aikaiseksi. Ja kun silleen kuitenkin, en tiedä, johtuu ehkä siitä, kun minä olen jo aika vanha, niin minä olen silleen mukavuuden haluuri. Vaikka tulisi miten helvetin iso pilvi, niin minä en tykkää, että se tulloo sille epämukavalla tavalla. Ja minä hain semmoisen mukavan balanssin, mistä minä saan isot pilvet, paksut, thick milky clouds, sille mukavasti, että se on miellyttävä. Koska se tässä on minusta hyvä tässä höyryttelyssä, kun se on miellyttävä päinvastoin kuin tupakka. Se ei ollut miellyttävä. Sitä tullut aina paskaa olla. Silles. Nyt ollaan käyty neste, setuppi, modi ja vähän hengitystekniikka. Ja sitten tuos, kun minä henkilökohtaisesti arvostan enemmän semmoista isoa pilveä, mistä ei jää läpi. Elikkä niinku paksua pilveä. Semmoisen pystyy puhaltamaan kukaan rahansa semmoisen helvetin ison pilven, mistä näkyy läpi. Siihen ei tarvi osata juuri mitään, kun temppu voi käydä täältä ja puhaltaa. Kun on ilmat ihan auki. Jos on ilmat ihan auki, se tarkoittaa, että tullaan enempi höyryä. Mutta se ei ole paksua se höyry. Elikkä koetaan kiertämään ilmat auki, satana. Sen tuossa on vähän tiraata nuo O-renkat. Vähän semmoista, että mä en kanssa nyt sitä vähän hankalampi kiertää. Joutuu ottamaan pitoja, kun on niin veikissä käytä. Nyt on kaikki ilmaröörit auki. Tääkin ottaa vaan.
sumpi tämmöset välillä. Muista kejuon nestettä tarpeeksi. Ei välttämättä kahvia, mutta jotta nestettä. Höyryttely tahtoo vähän kuivaa. Kannattaa juon nestettä. Ei ole suu kuiva. Maistaakin paremmin kaikki nestettä. Niin. Ilman höyryn tuotto on isompi, mutta se ei tule niin paksuna se höyry. Ei tuo kyllä näytä yhtä ohuemmalle tuosta, mutta liveen ei ole niin paksu. Ja henkilökohtaisesti en tykkää, tää on ihan helvetin ilmava, koska se ei ole taas niinku jotenkin, ei tunnu niin miellyttävälle. Ihan kuin hengittäisi tuon läpi. Siinä pitää olla, minä tykkään, että siinä on semmoinen imuvastus. Sen verran pitää olla ilmat kiinni. Ja silloin yleensä kun on, tuntuu semmoinen pieni imuvastus, olipa tehoa minkä verran tahansa, niin silloin yleensä ollaan siinä, että tullo paksuja piti. Otamme nämä säätöpaperit, ilmansietopaperit. Viismekin viralliset ilmansietopaperit. Ja laitamme tuossa nestettä välttääksemme draihtin. Ilmat enempi kiinni. Käytämme 2/3 akkua vähän auki ja laitamme takaisin. Kappas kun löytyy ohmit, ei tuu atomaiser shortti. Jännittävää on kyllä tuo ominaisuus tässä. Kaikissa yksilöissä ei oo, tässä on. Ja helvetin monen pettymys. Tosi on jo tottu. Tässä mulla on sammo lanko. Vähän enempi kieppiä, isommat koilit, pitemmät, samaa ympärys, 3 mm ruuvarin ympäri on pyöritellyt niin kuin yllensä, en tykkää isommista. 120 wattia, 0.44 ohmia. Atomisaattori oli semmonen, että tämän kanssa meni tosi pitkään ennen kuin minä löysin oikeanlaiset ilmat. Kun tässä on yläilmatkin tietty. Niin pieni kuluma auki tuolta ja
kaksi täyttäri vietosta kyleestä auki. Ja ne on kulumatta. Eli suuri osa on kiinni kyleestä. Sillä on mulle hyvä. Centuriani on helvetin hyvä tripperi. Väittäisin, että tämä Buddha V3 on parempi. Vaikka on Niklooni. Ei vaikuta höyry, hevon vittu. Työstä jälkiä ja muut ominaisuudet on tietysti aiossa paremmat, mutta höyry ei vaikuta hevon vittu. Tämä on mulla nyt ollut eniten käytös, vaikka maistukin messingilevää. Ei edes maistu kyllä, mutta kuten niin. Katsotaanko Axnen? Ai ei mukaan toinen höyryhengitys. Kummasti nokkaaksi. Tutkimustulokset puhuvat puolesta. Joo. En tiedä mikä pointti tuossa Buddhan möyhyssä oli, mutta se pointti, että se on helvetin hyvä atomisaattori. Mutta käy vähän meksuakin läpi. Koska se on se minun mielestä oikee cloud chasing taiteen laji, koska siinä pitää osata tehdä se tuppia ja siinä pitää osata hengitystekniikkoineen ja ehtiä ne oikeat ilmat. Ja siinä pitää tietää varsinkin ominlaista sille, että vittu tiedät sen ympäri kotasin läpi vittu joka kautta silleen, että sinä pystyt tekemään turvallisesti. Ja riittää järki siihen, että ostat uusia akkuja, missä on riittävä purkuvirta. Muuten tullut lehti otsikko, että voi kun vapauttaa, että räjähti pian. Että siinä tarvii vähän opiskella, että voi turvallisesti käyttää niitä. Ja silloin kun tietää mitä tekkö, ne on täysin yhtä turvallisia kuin nämä. Jos ei jopa turvallisempia, niissä ei ole mitään vittu elektroniikkaa, mikä voi hajota. Ne on hyvin nippikilti mekaanisia, niin kuin nimi kertoo. Tässä mulla on Henrik Akon tekemästä langasta alienkoilin. Ja väittäisin, että melkein yhtä hyvin möyhiä kuin nuo isommat tyyppit. Ainut tässä on se pien vaiva, että joutuu usseni täyttämään, kun tämä 22mm tripperi. Klooni, gooni. Tuo verran on ilmat auki. Yksi on kiinni. Minun mielestä liian ilmalla täysin auki. Ja siellä on uusi VTC-nelone, missä riittää purkuvirta.
on nyt tyyppinen hörmiäs. Mutta mä oppisin männöä kuivaksi. Vähän raikkaalti vakka on tämä Heisenbergki tässä. Niin kuin Klaus Hessin käyttö. Veti hyvin antaa nuo alienkoodit makuun. En tiedä. Omasta mielestä möyhii aika hyvin. Yksi akkuseksi laitteeksi. Odion Pegasus klooni. Tuommoinen carbon fiber -päällyste on siinä. Ja ainut klooni Meksu, missä ei ole mitään ongelmia matalilla kanssa, tuupeleita kuumus tai tulisi hot buttonia. Tämä olisi jotenkin, että ei nappi ota silloin kun painaa. Minun mielestä paras mekaaninen modi. Paria aitoa mekaanista on kokkenut. Molemmissa tuli minun satupella hot buttonia. Eli ei hyvä. Testivideoita näistä Pegasuksista, niin tässä klooniversiossa, missä on samanlainen nappi kuin tässä mulla. Ja tässä, vittu se on tuolla toisella päivällä, mutta kuitenkin kuparinenkin on tämmönen toinen mulla. Niin tässä kloonissa oli vielä pienempi, melkein häviävän pieni voltage drop, eli jännite häviä verrattuna siihen aitoon. Kaikki kloonit ei välttämättä oppaa. Semmosta. Laittakee kommenttiin tuonne mitä mieltä ootatte. Oliko iso ero tuossa yksi akkusella rekulla. Toivottavasti tästä oli apua jollekin. Että ymmärrättää cloud chasingia paremmin. Vaikka en kyllä väitä, että itsekään tiedä sitä jatkuvaa opiskelua mahtavimman pilven metsästystä. Mutta pysykää höyryissä.